harjoitus tehtävä 1. Oli annettu tommonen suorakulmainen kolmio ABC, jonka hypotenuusa AC on 8,4 senttiä ja sitten toinen kateetti tuo BC 4,9 senttiä. Tehtävänä laskea toisen kateetin pituus ja sitten nuo terävät kulmat. Tuohon nyt on kuvaa piirretty jo valmiiksi ja toinen kateetti eli tuo AB merkitään sitä nyt vaikka X ja ratkaistaan se tästä. Eli tietysti on kysymys Pythagoran lauseesta. Voidaan soveltaa Pythagoran lausetta sitten, kun meillä on suorakulmainen kolmio. Saadaan että kateetti toiseen plus kateetti toiseen on hypotenuusa toiseen, eli saadaan tollaista. X toiseen plus 4,9 toiseen on 8,4 toiseen. Ja sieltä kun ratkaistaan X, niin saadaan silloin näin. Ja tuosta X olisi sitten 4 juuri. Tuosta 8,4 toiseen minus 4,9 toiseen. Sitten täytyy ottaa laskea mitä se tulee. Saadaan 4 juuri. Se on 46,55 ja taas siitä vielä 4 juuri. Saadaan 6,822 ja niin edespäin. Ja pyöristetään se nyt sillä yhden desimaalin tarkoituksena 6,8 senttimetriä. Ja siinä meillä olisi se toinen kateetti laskettu. No sitten sinne piti laskea ne terävät kulmat, merkitään niitä nyt jotenkin. Tuo kulma C merkitään sitä nyt vaikka alfalla ja tuo kulma A, tuolla olkoon se sitten beta. Noin. Ja nyt tarvitaan tietysti sitten joku sopiva trigonometrinen funktio tähän, kun saadaan tuo. Lähdetään vaikka ratkaisemaan tuota alfaa ensin, niin sieltä silloin, jos käytetään näitä lähtöarvoja, mitä on aina turvallisempi käyttää kuin laskettua arvoa x, niin käytetään mieluummin annettuja arvoja, tehtävässä annettuja arvoja, eli tuo BC-sivu 4,9, sehän on tuon kulman alfa viereinen kateetti, ja sitten tuo toinen annettu oli tuo hypotenuus, eli se AC, käytetään niitä, eli silloin me saadaan sitä, kun ratkaistaan tuo kulma alfa, niin saataisiin sitä kulman alfa kosiini alfa, viereinen kateetti, eli 4,9 jaettuna hypotenuus oli 8,4 ja nyt sitten otetaan tuosta se kosiinin käänteisfunktio, jolla saadaan se kulman arvo, jos tunnetaan kosiiniarvo on 4,9 jaettuna 8,4 ja siitä sitten ratkaistaan se kulman arvo, eli otetaan tuosta suhteesta 4,9 jaettuna 8,4 otetaan siitä kosiinin käänteisfunktio, niin saadaan se kulman arvo sieltä, eli sieltä saadaan tuosta se kulma, se on 54,31 astetta ja otetaan sekin nyt vaikka yhden desimaalin 54,3 astetta. Tuo kulma alfa ja sitten se toinen terävä kulma beta. Se on tietenkin sitten, saadaan siitä kätevästi, se on kahden terävän kulman summa. Suorakulmaisessa kolmessa on tietenkin 90 astetta, nuo alfa ja beta yhteensä 19, eli tuo beta on 90 astetta miinus alfa, eli 90 astetta miinus, ja käytetään sitten tätä laskimen, nyt tätä tarkkaa arvoa, eli laskimen muissa oleva arvo 54,31 ja niin edespäin, kun laitetaan 3 pistettä siihen. Mä otan sen sieltä laskimesta, sen arvon 90 miinus, ja sitten laskimen muistissa tuo kulman alfa tarkka, tai mahdollisimman tarkka arvo, ja siitä saadaan 35,68 ja niin edespäin astetta, ja pyöristetään se sitten 35,7 asteeseen, ja siinä meillä on se kulma beta, ja se tehtävä olisi sitten tehty.